Transformers-animaatiosarjoja alettiin esittämään Suomessa ensimmäistä kertaa suomenkielisellä jälkiäänityksellä, eli dubattuna, vuonna 2003. Vuosien varrella eri sarjojen jälkiäänityksistä on vastannut eri tuotantoyhtiöt, mutta yksi tunnetuimmista, mutta jo kartalta kadonnut, on PVP eli Pauli Virta Productions. PVP duppasikin kaikki 3 Unicron-trilogian osaa eli Armadan, Energonin ja Cybertronin suomen kielelle, joita sitten MTV3 esitti aina vuoden 2003 syksystä kevääseen 2007. Näiden sarjojen duppauksiinkin sisältyy lukuisia kömmähdyksiä, eli joko outoja käännösvirheitä, johdatat minut toisten minikonien luokse ja sinusta tulee miestäni Save Short. Tai hahmojen äänien vaihtumista tai jopa vuorosanojen puuttumista. Yhdistetään Ironhide. Syy tähän on joko kiireinen aikataulu tai sitten muuten vain huolimaton laadun valvonta. Mutta suurin osa näistä on joko täysin huomaamattomia tai sitten aivan naurettavan hauskoja. Ja tein niistä tällaisen kompilaation. Huomion arvoista. Kömmähdykseksi tullaan myös laskemaan ääninäyttelijän äkillinen vaihtuminen, koska useissa tapauksissa kyseinen ääninäyttelijä kuitenkin sarjassa tullaan kuulemaan jonkun toisen hahmon äänenä. Transformers. Autobotsit! Se johtaa autobotseja. Autobotsit. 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 Valmiina autobotsit! Autobotsit. Autobotsit! Autobotsit. Autobotsit! Autobotsit! Pahuksen autobotsit! Muista pitää jalka ylhäällä, kun potkaisee. Pysyttele lähellämme siellä. Jos minulta kysyt, niin sinulla on sitä, mitä Autobot-soturilta vaaditaan. Niinkö luulet? Tämä on minun päätepysäkkini, Hotshot. Mitä tarkoitat? Tarkoitan, että oli mukava taistella yhdessä, mutta jatkan matkaa. Kohtaamme taas taistelukentällä myöhemmin. Olen pahoillani, ei laskelmien mukaan. Olen skannannut Unicronin koko kehyksen enkä näe niin mitään. Panssari näyttää olevan tavattoman paksua, eikä siinä näytä olevan haavoittuvia kohtia missään, mutta analysoin kaiken vielä kerran varmuuden vuoksi. Unicronilla on heikko kohta, kuulkaa! Se on pieni alue, mutta uskon, että se on haavoittuva. Voitte nähdä sen tässä hologrammissa. Missä se on? Se on Unicronin niskassa. Hoist, kuinka uusi nimesi sopii uuteen ulkomuotoosi? Odottakaa! Transformers! Mitä täällä tapahtuu? En tiennyt, että nousemme pintaan. Ai, sä olet sinä, Kicker. Mitä teet täällä? Jonain päivänä, Hotshot, minä murskaan sinut! Tässä ei ole mitään järkeä. Miten Tidal Wave elvytettiin? Voidaanko se tehdä Megatronillekin? Lähdemmekö taistelemaan? Hyökätäänkö tänne tai jotain? He odottavat mun tuijottaman pilviä koko päivän. Sitäkö Autobottien jäsenyys merkitsee? Alan ikävöidä vanhoja päiviä. Kaikki on muuttunut. Ja tämä merkki merkitsi niin paljon. Starscream, ja miksi minua kutsutaan sillä nimellä? En tunne ketään Megatronia. Alpha Q määräsi minut perääntymään, ja minä tuttelen häntä. Hän on unitilassa. Tämä on tilaisuuteni. Minä tulen oloni normaaliksi. Sir, tämä näyttää Alpha Q:n työltä. Hän on salakuunnellut sinua, Megatron. En ole nähnyt liikettä tunteihin. En ole varma. Hetkinen. Se näyttää alukselta. Rodimus! Hotshot! Voimalinkki! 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 Avaruusromua Unicronista. Ja se näyttää lentävän tuohon tyhjiöön. Muista vaan synkronoida hengityksesi. Selvä, Ironhide! Jetfire! Tehdään! Superlinkki! Blast! Tänne hyökätään! Tarvitsen sinua! Eiköhän näe, että minulla on kiire. Okei, varmista. Lähdetään täältä. Perässä tullaan. Ei käy ikinä! Yhdistetään Ironhide. Pidetään vain huoli, että olemme Ei, Inferno! Tehdään voimalinkki! Okei! Viimeiset vuodet sinä olet imennyt Energoniamme, jonka varastit meiltä, mutta koko ajan minä toimitin sitä Unicronin käskystä. Mitä me nyt tehdään? Palataanko Optimuksen luo? Alokas! Ihailepa laserkivääriä! Ei käy. Hänen taistelunsa eivät kuulu meille. Ihmeen!
Et voi voittaa minua. Lähde siis matkaani. Mutta Rodimus Sir, et voi jättää häntä pulaan yksin. Ei huolta, Prowl. En anna hänen lähteä yksin. Sinä senkin. Mitä olet tehnyt? Sinäkö herätit meidät? Ei, Megatron! Se on väärin! Me nappaamme hänet. Voit luottaa meihin, mestari. Miksi sinä etsit Energonia? Koska se voi tuoda rauhan. Mutta rauhalla on hintansa. Olen samaa mieltä. Mutta me tarvitsemme pojan apua. Mikä on vihollisemme tilanne? Vihollisen? Minkä niistä? Minkä niistä? Onpa hauskaa tosiaan, mutta sehän oli hyvä kysymys. Energon ei riitä. Megatronin elvyttämiseen. Säällittävät. Unicroniin me tarvitsemme enemmän. Ja tällä vauhdilla meillä ei ole tarpeeksi Energonia edes valojen pitämiseen. Ja miksiköhän? Alituiset epäonnistumisenne alla. Kuka luulet olevasi? Rodimus on esimiehesi. Niin, verkon painoja. Selvä, pomo. Teen vain työtäni, Brown. Odota! Suunnitelma on lopettaa valitus ja tulittaa Jetfire. Hiljaa, Cliffjumper! Sinä suututat heidät! Downshift on oikeassa, meillä on töitä! Me taisimme selvitä ehjinä takaisin. Katapultti-idea. Saisit maksimikiihtyvyyden jo ennen lähtöä. Käyttämättä Energonia. Hyvis, pahis. Se on Thundercracker! Ei käy. Vastaan negatiivisesti. Niet, ei unohda. Niin, alus ei olisi hypännyt itsestään. En ole varma, että Starscream on suunnitellut hyökkäävänsä. Näyttäisi siltä, että hän on suunnannut energiansa Cyberplanet-avaimen löytämiseen. Jos 4. avain on toisessa universumissa, sitä ei voi millään havaita. Odota, Landmine. Et ole toipunut täysin ja sinun on oltava kunnossa, kun lähdemme Megatronin perään. Victor Prime! Se toinen Cyberplanet-avain on löydettävä. Äkkiä! Lähdemme sinne ja selvitämme, mikä se mysteeri oikein on. Sinä et mene minnekään, et Omega-lukon kanssa. Ja nämä avaimet pysäyttäisivät mustan aukon. Override! Koska autoit meitä ja koska avain on planeetaltasi, kunnia planeettamaljan asettamisesta Omega-lukkoon kuuluu sinulle. He olisivat löytäneet tänne ennemmin tai myöhemmin. Kiitos, ystäväni. Te todella autoitte minua. Mitä? Scattershot! Red Alert! Hotshot! Megatron! Saat maksaa! Nyt sinä olet minun Megatron! Miksi sinä tulit maahan, Wingsaber? Hauksen kone, ne nahistelevat kuin ihmiset. Ne ovat uskomattomia! Niiden on pakko olla! Niiden avulla Kobi sai tyttöystävän! Lori! Mitä minä sanoin? Sinä et seurustele minun elinaikana! Taidan lähteä Bermudalle, niin. On oltava jokin keino löytää hänet. Työkalut ja varusteet odottavat kiitoradalla. Kun olin vielä Overhaul, olin yksinäinen susi. Ei millään pahalla. Siinä minä olin. Olin täysin yksin. Kukaan ei auttanut minua. Kukaan ei edes tiennyt tapahtuneesta. Luulin tuoni koittavan. Optimus, mutta miten? Overhaul täällä. Vain Cyberplanet-avaimissa on tarpeeksi voimaa Omega-lukon avaamiseen ja siten universumin pelastamiseen. Molemmat! Pulssihyökkäys! Missä ovat ärsyttävät autobotit? Heidän on oltava täällä jossain. No en tiedä mistä se tuli. Tiesin vain, että apuani tarvitaan. Hei, onko kellään ajoneuvotilaa, jonka voisi skannata itseeni? Häh? Te autobotit käytte kerta kerralta typerimmiksi! No, God! No, God, please, no! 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 Eli te ette taida pelätä minua. Kobi, kysyit minulta, onko Cybertron kaunis. Uskon, että kaikille koti on universumin kaunein paikka. Lähde! Vector Prime, auta heitä! Jätä tämä aivoton minulle! Voinko mä jotenkin auttaa? Toivottavasti ei haitannut, että tulimme mukaan, kun me... Onko jokin vialla, pomomies? Kipinät! Kipi mitä? Heidät lyötiin tajuttomiksi. Ja se tehtiin nopeasti. Niin, puhut suuria sanoja. Minä muistan viimeisen taistelumme. Mikä sotku? Kukaan
Jos tieto on säilynyt, sitä ei ainakaan ole täällä. Wow! Näiden kahden energia riittäisi tuhoamaan pienen planeetan! Joo, eli tämmönen kompilaatio tällä kertaa. Tästä varmaan jäi uupumaan aika monta, mitä mä en vaan muistanut kautta löytänyt. Joten tässä oli tämmönen about 10 minuutin pelkistetty, että minkälainen tää Unicron-trilogian suomiduppi pääasiassa on. Eli hahmoilta siis puuttuu reploja, hahmojen äänet vaihtelee koko ajan ja sitten tämmöisiä kivoja kommelluksia täällä, että jos jotain huomasitte mitä tästä puuttuu, niin laittakaa tuonne kommenteihin. Joten tehdään ehkä jatkossa part 2. Ja tää ei oikeastaan oo mun nyt parhaita videoita, tää oli vähän tämmönen ensimmäinen niin sanottu video mulla, joten koitetaan jatkossa tehdä vähän parempaa kontenttia. Minä olin Darkatson, tulkaa kyselemään Discordissa multa linkkiä Transformers Suomi Discord-serverille, jos sinne halajatte. Joo. Niin. Moido!